320 euroa. Sex consultant on tää hullu maailma. Onko sulla ensi viikolla töitä? Ei ole töitä tässä maassa. Ai niin, sä oot se apukuski. Terve vaan. No on Villen liittyvät pyykit. Kun oli yhteistä ilta toimintaan, piti käyttää edustavia yöasuja. Ja mun taloyhtiö koneissa ei ole silkkipisuohjelmaa. Onko sulla pää ihan sekasi? Ajattelin, jos veli olisi nähnyt nämä. Älykäs. Puberteetissa on jäänyt jälkeen. Ei ole karvoja, eikä viiksiä ja leikki lastenleikiä. Ja ei voitanut missään lajissa. Sulla oli takaovi huonosti kiinni, siksi se hälytti. No hyvä, ettei ollut sen isompi vika. Se ei ollut vika. Luulis, että edes hän olisi tajunnut, mistä on kysymys. Ramon toi mulle esiin huolensa Villin kasvusta ja kehityksestä. Ja siitä vielä kiusaamisista. Sinä syytit minua myöhäisestä viiksen kasvusta ja väitit, että Villin pienuus on perennellistä eikä lääketieteellistä. No, miksi sä et kertonut mulle? Villin opettaja joutui ihan turhaan vaivaamaan koululääkäriä. Äitis on kaivannut lapsia. Mistä tiedät? Se soiti mulle, kun sä et ikinä vastaa. Oh, ja lempivävy, ihana nähdä. Onnea. Kiitos. Mitäs täällä on? Oi. Tää on hieno. Oli varmaan kallis. Ota lisää. Sit kasvat tommoseksi upeeksi, pitkäksi, lihaksikkaaksi mieheksi niinku isäs. Olen lupautunut sinne koulun diskoon järjestysmieheksi. Ja annan Villelle sitten kyydiin. No, tämä on julkista kiusaamista. Luokan vauvuli. Sehän oli ylpeä tosta. Mä pyysin, että Essi selvittäisi, ketkä nämä kiusaajat on. Essi? Villen opettaja. Aa, jaa joo, okei okay, joo. Me vedetään siitä palveria torstaina. Me? Essi ja minä. Eiköhän munkin pitäisi olla mukana? No ei, tai ei ole pakollista. No tietenkin on. Milloin? Missä? No, jos sä tulet mukaan, niin sitten varmaan koululla. Sä et koskaan antanut mun viedä. Oli yllättävän helpoa ja kivaa mukavampien naisten kanssa. Mukavampien? Siis mukavaamtumpi. Mukautuvampien. Kiitos, jos mä tarkoitin. Kyllä me nähdään. Varmaan enemmänkin kuin ennen. Kun mehän siis ollaan yhdessä. Siis mitä? Mehän on tapailtu. Mutta nyt, kun Essi ei enää oo Villin opettaja, niin voitan ihan avoimesti alkaa seurustella. Ja sä kerrot tän mulle vasta nyt? No, mä luulin, että sä arvasit. Aiotko sä ihan tosissaan tuoda sen tytön tänne mun kotiini? Miksi en? Ja panna sitä tuossa mun sängyssä. Voitamme muuallakin. Ja mitä se haittaa, kun sä et oo kuitenkaan täällä kotona? Ja tää on viimeinen yö, mikä me voidaan olla yhdessä 2 viikkoon. Kuukauteen! Ei onneksi, koska Essi on tulossa tapaamaan mun vanhemmat 2 viikon päästä. Moi rakas. Moi. Moi. Mä käyn nopsaan viemässä Elinan miesystävälleen sinne Espooseen, jos sopii. Joo, totta kai sopii. Terveyspalvelut pitää olla tasapuolisesti kaikkien saatavilla. Oman Suomelle hyvinvointia ilmastotoimista tinkimättä.